No niin, hyvää iltaa. Se on. Sähkömies klapaa tällä päivää taas. Hetkinen. Teillä on täällä kohdassa. Lähetään pois. Sen tuossa tehtiin tuommoinen niin sähkötyönäköjä. Home sweet home saavutus. Tai home vaan tuo home. Lapan sähkö sertifikaatti on suoritettu. Kyllä. Okei, hyvä. Eli lisää pätevyyksiä saatu. Saatiin leveli. I went to my garage yesterday. Tää tuli näköjään töitä tulee koemmille. Ollaan niinku tuo tallissa vikaa. Tuli röyhtäisy. Sokkeri. Tämä kiinnostaa tämä. Kuu pelikonsoli. Okei. Se on näin pieni tämmönen paskalaite. Siinä on kunnon football. Status good. Okei. Ja nyt se pitää selvittää, miksi tämä pelikone ei toimi. Se on tämän jakson idea tässä selvästikin sitten. Eli ruostetta on siellä. Miksi se nyt pitää laittaa tuo? Miksi tää voi laittaa, kun mä oon niinku ottanut tuon pois? On se kyllä se ymmärtää sen, että se on kiinni niinku ruostunut sinne. Noin, sieltä. Mitä paljastuu sisältä? Piirilevy. Kakappas vaan, en ois arvannutkaan. Nyt tuo yläkoteilo pois. Mä veikkaan, että täällä on vikaa, joo. Täällä onkin status on tuntematon. Mä miksi nyt... Eikä miten mä nyt saan se niin kuin inspektio tässä, mä tiedän nyt tehdä tässä. Tämä tätä voi mitata millään, miksi tämä on niinku... Eikö nyt se onkin okei, se tulikin toi se on kunnossa, joo ei mitään. Mutta kun nyt piirilevy on kahtunut, niin mä veikkaan, että tässä on vika tässä piikkihommassa. Eikö ollutkaan, se olikin kunnossa. Eikö se vieläkin se piikki, miten mä saan poistaa tuosta? Signal plug on good. Mä en niinku tää peliä osaa pelatakaan enää. Mä liityin tippiä käski, tai onko se sanotaan tippi, niin yksin käski ottaa tuon pois. Okei. No nyt yhtiin, kun päästään vitsiin tällä sähkötyökalulla. Tällä niinku mittarilla. Se on rikki. Rikki. Kaikki on paskana. Mä kaikki pitää tietenkin käydä läpi tässä. Jokainen tämmönen pienikin. Okei. Kunnossa. Rikki, okei. Hyvä, kun tässä mittarissa on mitään niinku... Tuossa on mitään juttua kaluet tuossa. Ne on niinku mittarit yliin kiinni, se leikittää. Okei, tässä niinku levystä on niinku puolet paskana. Puolet on itemmästä, se pitää näköjään ruuvatakin pois. Eikö se pitää kolvata tuolla? Se mun... Hetkinen.
Täältä puolelta. Tämä oli se kolvi, joo. Miten mä nyt saan sen korvattua sit tuohon? Ah, noin se ostava, okei. Okay. Niin kuin tuo leveri vaihdettu. Tämäkin on, mikä tämä on? Diode. Tarvittaan pihit, jaahas. Se on nyt hyvä, kun sä voi ostaa uuden, sulle tulee mä paljon vanta juttua sitten. Tuo on niin kuin kätevä. Eli näin. Mikäs tänne oli muu rikki? On tuo rikki. Ei hitto, että se on paljon näitä. Onko se oikee? Toivon mukaan se oikee. Ei mä tarvitse joku uusi upgrade tähän. Joo. Kauhee melu kuuluu, kun mä oon kolman vanta. Sulatan tää. Noin. Se on mikroprosessori. Hien. Näin on pitää kolvaa ja ei olekaan täällä nähty jotain YouTubesta kuin minä. Se on ihan taitolaji käytännössä. Mitkä täällä olisi kaikki muut liikkuu? Hittoko mä, enääkö mä tästä sen? Nään joo. Mito tippi kertoo mikä on paskana. Se on kapasitaattori. Tähän sekin meinaa. Onko se joku kondensaattori vai mikä se on? En tiedä yhtään. No niin, tosissaan minä en ole sähkömies. Nää on vaan niinku tämmönen sunnunta-asentaja. Jota on Suomessa niinku noin 2,5 miljoonaa. Eli ite tehdään kaikki päin helvettiin. Noin. Täällä on toinenkin leveri paskana. Noin. Meillä on täällä, mikä tuo vilkutetta, niin yksi punainen vilkkuu. Se on tuo. Noin, se on nyt ostettu. Noin. Sitten katsottiin pistää, onko mitään jotain niinku rikkiä, joo. Eikö tämä on silti unknown tämä? Siis mitä ihmettä? Se oli yksi jäänyt mittaamatta, no niin. Nyt pitää sitä assembly laittaa. Tämä pitää sieltä, että mä en mene niinku väärin sitten. Mä tietenkään niin ymmärrätte varmaan, että... missä se... Mihin tämä johto nyt tuli? Tuohon se tuli, okei. Okay. Oliko se mukaan niinku näin helppo oikeesti? Oh. Ysi yksi. Ja se tuo peli vielä tuohon kiinni. Sitten koeajo. Mitä veikkaatte? Toimiko pelikone vai ei? Tämä on tän näin vaikea saattaa. Vihreä valo. Okei, okei, hyvä. Jes, se toimii. Hyvä. Huhhuh, tämä on niinku uusi FIFA, mikä tulee kauppaan itse syksyllä. Ihan niinku tuli terää. Eli joo. Oli semmonen keikka. Se oli muuten helppo keikka. Vaikka tälleen pelaankin tämän peliä niinku pitkästä aikaa. Kantsi D.
Tiad People, okei, elää toivon mukaan Only Fan. No tuo on varmaan helppo, että kun tulitin korjata. Tää oli tää helppo, helppo keikka. Niin, test in progress. No, paskana on. Noin. Tämä on niin, niin pieni, että mä pitäisi olla aika helppo. Mä en kovin niin monimutkaisen nämä laitteet edes oo. Kyllä näette. Mutta itse olisi purkanut niin aika yksinkertaisia vehkeitä. Noin. Pitäisikö tavallaan... Mä pitää nyt purkaa tuotusta pois. Joo. Mitäs sitten? Pitää päästä tänne, eikö tänne moottoriin pitäisi päästä käsiksi muuten vielä? Ja mä saan sen moottori auki. Okei, totta kai. Nämäkin pitää avata, joo. Mutta... Niin. Pitää kahta tämä Fan. Se on kunnossa. Ei olisi coveri vasta. Oho. No okei, tulti on kunnossa. Kaikki on tällä kertaa kunnossa. Mä tulen tuolla ruuvikin tuolla. Mitä ihmettä? Mikä se on? Mikä se on varmaan tuo moottori on, vaikka se on mennyt paskaksi. Tämä niinku täällä. Tämä onpa kyllä ruostunut saakka. Missä on lätäksessä tämä on ollut? No, mutta puuha pete korjaa kyllä. Puuha pete. Tietenkin. Tämä olikin, mitä mä ajattelin, paljon vaikeampi näköjään tämä. Ei voi olla enää monimutkainen, saatana. No. Aha, se plugi pois siitä. Miten vitusta näitä ruuveja on? Pitää nämä kaikki kahtoja, kunhan sekin on kunnossa. Tai eikö rikki siis? Se on kunnossa. Kunnossa. Kesäkunnossa. Ja broukkeni. Noin. Nyt tavallaan mä, eikö tämä kone on nyt valmis? Ei. Nuo pitää ottaa nuo buttonitkin pois tuolta. Joo. Tämä ei ole tullut meille kuin ylireaktorit tässä laitteessa. Ei jumalauta. No, se onko paska purettu. Tämä on varmaan rikki tämä. No, se olikin rikki, niin kuin mä tiesin. Tuo jälkeen, niin kun tuomme tuuletin niin oikeasti tuolla korjaamolle, tämä korvaan puolet osista, ja se ottaa sen laitteen käyttöön vielä, niin kuin mitään helkkaria. Miettikää nyt hommaa oikeesti. Tämä pöytulti maksaa joku 15 euroa sitäkään. Tämä korjaus meikäläisellä maksaa ainakin 50 tunti. Plus vielä sitten varaosat kaikki, niin se voi olla, että aika kalliiksi tulee tämä tuuletin kyllä. Niin ihan heti lähtisi tämmöistä niin kyllä tuomaan korjaa mulle. Noin. Vahvasti vähän pohja. Tämä on kiva olla sähkömies välillä taas. Mennään tämmöinen pienkoneen korjaaja se tarkemmin sanottuna. Koska tämmöinen hommahan periaatteessa niinku ihan hauskaa.
moni just harrastaa tämmösiä. Vapaa-ajallekin saa harrastaa. Ja korjattaa vaan niinku tämmösiä tai vanhoja laitteita puree, että katsottaa. Noin. Pakko ottaa tippiä vielä. Oi. Kato, se meni toimii, no niin, kyllä. Minä on pakko huudattaa niin, että tuosta haisee palanen käry. Elä nyt perhana puraa sitä. Noin, se lähti sinne. Sähkömies klapaa kiittää. Tältä erää, vaikka en olekaan oikein sähkömies, mutta omassa tallissa voin olla vaikka kuningas, jos haluan. Mitä ne kuitenkin tsekkaa tuntuu tuon tavaraan, niin jos se niinku sanaa kiiri, että ei täällä mikään turha jätkä tällä kyllä korjaa näitä. Oliko oman tämän altaalin vankioon? Joo, kiitoksia ja palauttaa jos palauttaa. Se on hei hei. Ai, että kun